Mua on kohdattu eri hoitopaikoissa eri lailla, eri ikäisenä ja vähän ehkä erilaisissa mielentiloissa, missä on ollut itsekin. Mulla on hyviä kokemuksia esimerkiksi, kun mä oon ensimmäisen kerran nuorena hakeutunut hoidon piiriin. Silloin tuntui, että sain tosi nopeasti ryhty tapahtuun ja sain apua. Että se teki muhun silloin vaikutuksen, että mut otettiin jotenkin heti kauhean tosissaan ja vakavasti se tilanne. Että se helpotti. Mulla oli silloin pieni kupru rakkaudessa, mikä tuntui silloin maailman pahimmalta asialta ikinä. Ja hirveästi halusin luovuttaa ja kävellä suoraan autojen alle. Että se oli niin kuin se mun ajatus. Mä toivoin, että mä olisin joutunut niin kuin liikenneonnettomuuteen. Että se ei olisi niin kuin näyttänyt ulospäin ehkä itsemurhalta silloin. Sitten jäin vakavasti miettimään sitä, että olisin saattanut vaan vammautua, mikä olisi niin kuin vienyt vaan askelta huonompaan suuntaan ja sen olisi ollut todennäköisintäkin siinä. Mutta se idea houkutti mua niin kovasti, että ajattelin, että kuitenkin joinain hetkinä tuli mieleen, että et pakko hakea apua. Ja hain apua ja sain apua. Että siellä järjestyi kyllä ja lääkehoitoakin ryhdyttiin masennukseen lyömään sitä tosi nopeasti siinä, että olen tosi kiitollinen siitä, se järjestyi tosi hienosti. Se oli hyvä sen takia, että se henkilö, kuka mua siinä tapasi, hän kuunteli mua hirveän tarkkaan ja otti mut jotenkin niin vakavasti. Siinä ei ollut minkäänlaista semmoista vähättelyä ollenkaan. Ja se oli jotenkin itselle, tuntui kauhean turvalliselta se tilanne myös siinä silloin. Että sitten saattoikin kertoa niin kuin ihan mitä vaan siinä, että se oli jotenkin tehty mulle helpoksi. Se oli, että mulla oli tilaa puhua siinä. Ja tuntui, että musta oltiin niin kuin siinä aidosti huolissaan myöskin, mikä lisäsi sitä jotenkin myöskin sitten tavallaan omaa motivaatioa sitoutua hoitoon, koska huomasi, että okei, että tämä ei nyt mulla mene hyvin ja nämä ihmiset tietää, että miten tästä tilanteesta päästään pois. Että luotin silloin heidän apuunsa kyllä täysin. Mulla on semmoinen huonompi kokemus sitten myöhemmin, mut kohdattiin jotenkin vähän tavallaan arvostelevammin, että mua ei otettu tavallaan siinä tilanteessa sitten kuitenkaan vakavasti. Ja mulla oli mielessä se, että mä haluan tehdä sen itsemurhan ja en ollut vaan keksinyt sitä keinoa vielä. Mutta olen kerroin myös hoitavalle taholle, että mä oon äärimmäisen impulsiivinen ja tiedän itsestäni sen, että jos mä sen keinon keksin ja tulee se hetki, niin kyllä sen meinaan toteuttaa. Jotenkin tämä viesti ei ehkä mennyt ihan perille. Musta tuntuu, että mua ei otettu vakavasti, vaan mua vähän niin kuin tavallaan jotenkin arvosteltiin, että se ei niin kuin mennyt jotenkin ollenkaan niin kuin mä olisin toivonut. Ja itse se tuntui jotenkin pahalta just sen takia, kun kuvittelisi, että sellaisessa elämäntilanteessa nimenomaan niin kuin ihmiselle tarjottaisi tukea ja apua tai jotakin, niin kuin, että se vähättely ei niin kuin kuulu siihen ollenkaan. Että se ei missään tapauksessa voi parantaa sitä tilannetta, oli ne lähtökohdat mitkä tahansa. Ja se oli vaikeaa, mutta että siitäkin sitten järjestettiin myöhemmin erilaisia kokouksia ja sitten siinä vaiheessa, kun hoitava tahokin oli sitä mieltä, että oho, että joo, että kyllä pitäisi tehdä jotain, että haluttaisiin ottaa mut suljetulle osastolle, niin lopulta sitten näissä kokouksissakin kävi ilmi, että eipä ollutkaan Suomessa yhtään sellaista paikkaa, mihin mua oltaisiin kuitenkaan otettu kerta, mä tarvin fyysisesti apua, niin se nyt poissulki mut siitä ja mut laitettiin yksin kotiin. Ja mä luulen, että mun tilannetta saatettiin tavallaan ehkä vähätellä myös sen takia, että mä en niin kuin näyttänyt ehkä ihan siltä, mitä joku hoitava taho olisi voinut kuvitella, että miltä mun nyt pitäisi näyttää, jos mä oon hirveän itsetuhonen. Mutta että mulla on näiden fyysisten ongelmieni takia henkilökohtainen avustaja, joka siis auttaa mua peseen mun hiukset ja auttaa mua peseen mun vaatteet. Eli toki mulla oli aina niin kuin että mä näytin aina siistiltä ulospäin ja mulla on myös ollut aina itselläni semmoinen pärjäämisen tarve, mikä ehkä tuo vähän siihen sellaista, että haluaa sinnikkäästi yrittää näyttää silti vai niin kuin jotenkin ulospäin, että olisi asiat kasassa, vaikka ne siellä sisällä ei olisikaan. Ja mä luulen, että siinä oli semmoinen ilmeinen ristiriita, mikä ehkä oli sitten monelle vaikea ymmärtää, että oikeasti tosi paha tilanne silti siellä pään sisällä. Ja mä kärsin kroonisesta kivusta, mikä on niin kuin invalidisoinut mua. Ja sen takia mulla on se avustajakin. Ja mä koin, että mä sain oikeastaan sitten eniten apua siihen vaikeimpaan masennuskauteen, niin myös sitten siitä, että lopulta mulle annettiin semmoisia kunnollisia kipulääkkeitä. Että tavallaan
kun ei tarvitse kärsiä niin paljon sitä kipua, niin onhan se ehkä ihan luonnollistakin, että se muukin elämä sieltä sitten vähän rupeaa helpottaa. Myöhemmin sitten sain kyllä apua, vaikka en saanut silloin alkuun niin paljon kuin olisin halunnut tai tarvinnut tai mitä siinä olisi ehkä tullut järjestää. Mutta että kävin hoitokontaktissa ja myöhemmin kävin sitten 3 vuotta psykoterapiassa, mikä on oikeastaan muuttanut ihan kaiken. Että se on niin kuin palauttanut mulle myös työkykyä takaisin. Että kaikki se on syytä, miksi mä olen nyt tässä, että näistä huonoista kokemuksista on sitten tavallaan tullut tällaista halua kehittää näitä muille paremmaksi. Semmoisen neuvon mä voisin antaa lääkäreille vastaanottotilanteessa esimerkiksi, että jos tulee joku, jolla on vaikka joku kipuongelma, että kysyttäisiin sitten, että miten sen kanssa jaksaa. Tavallaan niin kuin, että siellä voi olla sitten taustalla alkava mielenterveysongelma, mutta myöskin niin, että jos joku tulee kertoa niistä mielenterveysongelmista, niin muistettaisiin huomioida, että siellä saattaa olla sitten jotain fyysistä ongelmaa myös taustalla, mikä voi vaikeuttaa siitä masennuksestakin toipumista. Ja että voi ihan vaikka kysellä, että miten on nukkunut. Että itsellä ainakin tiedän, että kaikki psyykkiset sairaudet on ruvennut heti vaikuttaa mun unirytmiin, tai mä herään aamulla 4 tai mä nukun koko päivän, tai että ne on ollut hirveän vaihtelevia, mutta ehdottomasti vaikuttaa siihen, että siitä varmasti löytyisi hyvä aasinsilta kysellä sitä, että arvelisitko, että voiko sulla olla vaikka masennusta. Mun mielestä kannattaisi ihan suoraan myös kysyä, että onko itsemurha-ajatuksia tai onko sulla itsemurhasuunnitelmia. Että en usko, että sitä kysymällä ei saada kyllä niin kuin mua ainakaan lähemmäs tekeen sitä itsemurhaa, että se on semmoinen myytti kyllä ihan täysin. Että siinä on enemmänkin sellainen, että jos mulla olisi näitä ajatuksia ja mä haluaisin siitä puhua, niin mä en välttämättä uskalla sanoa sitä sanaa itse. Toivoisin sen takia, että tämä hoitava taho sanoisi tämän itsemurhasanan ensiksi. Niin sitten kokisin, että mulla olisi myös lupa sitten puhua siitä. Tai se olisi helpompaa heti. Ja myös luulen, että jos saisin siitä sitten puhua, niin se ei olisi vaan silleen salaa mun päässä jotenkin pelottavana. Niin se voisi myös niin kuin auttaa sen asian käsittelyssä aika paljon. Ja voisin kuvitella, että pelkästään sellainen jo voisi helpottaa sitä tilannetta aika paljon. Tai koen, että monessa tilanteessa, jos olisin tällaiseen törmännyt aikaisemmin, niin mä luulen, että se olisi voinut olla helpompaa. Ja musta tuntuu, että ne kysymykset kannattaisi pitää silleen melkoisen avoimina, eikä mitenkään niin kuin vihjailevina, että siihen on vapaus vastata sitten, miten haluaa. Ja tavallaan, että jos niitä ongelmia lähdetään siinä heti niin kuin ottaa ja tarttuu siihen niin kuin aidosti, että siinä tulee semmoinen yhteys, niin mä luulen, että se helpottaa sitä jatkohoitoa myös aika paljon. Omasta näkökulmastani vallankin, kun tuntuu, että mua ei oikein otettu vakavasti, niin toivoisin, että niin kuin huomioitaisiin mun toiveet sen hoidon suunnittelussa ja että otettaisiin sillä lailla myös yhteyttä mahdollisesti potilaan luvalla tietenkin läheisiin ja tarjottaisiin sellaista mahdollisuutta, että sinne saisi ottaa vaikka mukaan jonkun omaisen. Jos ei vaikka itse kykenekään puhua siitä, niin jos puoliso vaikka voi puhua tai että jos äiti ei vaikka ymmärrä tilannetta, niin jos se sitten siinä yhdessä ratkeisi paremmin, kun voisi tuoda hänetkin myös vaikka vastaanotolle, että luulisin, että siitä olisi monille muillekin aika paljon apua. Että ei tarvitse nimenomaan olla niin kuin yksin sen asiansa kanssa, vaan että siihen löytyisi sitten heti semmoista tukea ja kannattelua monipuolisesti. Ja sitten voisin myös muistuttaa sellaisesta, että jokainen ihminen on ihan oma yksilönsä ja se on aina semmoinen subjektiivinen kokemus, että sitähän on hirveän vaikea ehkä jonkun kuvailla ulospäin, että miltä siellä pään sisällä nyt niin kuin tuntuu. Että se ei ole kaikille niin helppoa, ehkä kaikki ei osaa kuvailla sitä samalla lailla. Ja sitten miten se ulkoinen olemus voi näyttää tosi niin kuin hoidetulta, vaikka tilanne ei ole sellainen. Tai että mä oon ollut välillä myös tosi hankala potilas, kun mä en ole saanut hoitoa ja sitten mä oon valittanut näistä, niin sitten se on tuonut mulle taas semmoisen leiman, että sitten ei oikein jotenkin halutakaan hoitaa. Vaikka mä oon ollut sillä hetkellä niin kuin kauheimmassa kohdassa elämässäni, mulla on ollut psykoottisia masennusjaksoja ja se on ollut tosi vaikeeta. Että ei välttämättä nyt oikeasti voida olettaakaan, että mä olisin pystynyt käyttäytymään kauhean hyvin. Että se potilaan kohtaaminen on varmasti kyllä aina aika vaikeeta. Jotenkin miten pystyisi heittämään niitä omia ennakkoluulojansa aina pois siitä ja näkeen sen ihmisen
että aina sille käyttäytymiselle on niin kuin jonkunlainen syy siinä taustalla, että ei kukaan hankalaksi potilaaksi ihan niin kuin huvikseen ryhdy, että kyllä se kertoo siitä, että siellä on jotain tosi vaikeaa olemista taustalla. Ja toivoisin, että nämä kaikki potilaat sais hyvää apua myöskin. Kokisin tärkeänä, että hoitava taho kysyisi tosiaan sitä ylipäätään, että onko ollut näitä itsemurhasuunnitelmia. Ja mä en tiedä, että tarviiko siinä välttämättä olla aina ihan mieletöntä aasinsiltaakaan siihen asiaan. Ja vaikka se tulisi kömpelöstikin, en tiedä, onko silläkään merkitystä. Mun mielestä olisi tärkeintä, että kuitenkin kysytään. Ja olisi myös tärkeää, että se merkittäisi ylös. Että mulla on ollut toistuvasti ja hyvinkin tarkkojakin suunnitelmia, ja mä jotenkin tiedän itsestäni, ja masennus usein toistuu ja uusiutuu, että mä saatan olla itse myös uudelleen vielä sellaisessa tilanteessa, että mä jälleen mietin tätä. Niin koen, että olisi hyvä, että se lukee selvästi mun papereissa, että hoitava taho osaisi niin kuin tavallaan tarkkailla tilannetta ja myös kysyä sitä sitten tarpeen mukaan tässä matkan varrella uudelleen, ettei tule yllätyksinä sitten, ja että saisi apua mahdollisimman helposti ja tavallaan ajoissa myöskin. Ja tärkeintä olisi, että ihan rohkeasti kysyy, että onko potilaalla itsemurhasuunnitelmia. Ja myös rohkeasti kuuntelee sen vastauksen. Se jo, että pelkästään on siinä läsnä ja kuuntelee, on jo todella paljon auttamista.